Mezcala, revio vapaa. Ei. Ei kai me tarvitakaan, Ei, kun sulla on niin kyllä, vähän ostoksia, että... otapas toi nyt. No sit Ei. ota toi. Eihän se oo. Auto, ota se auto. Ota nyt. No tämä. Ota tämä. En minä sitä laita nyt sinne. No se on sun ilmanen. Ette sitä saa tämmöstä. Tässä on. Ai kun, mä just näin. No sitä tän voi nuuttaa. Se on toi kauppias. Nyt laita sinne sen. No mä oisin ottanut sulle tuon. Sinnehän olisi hyvin mahtunut tavaraa. Mä oisin voinut vielä istuvaa tuolle. Eihän sitä nyt huumorilla, eihän sitä nyt elämässä muuten pärjää. Joo, mutta ei saa tollasia. No eihän toi, siinä olisi ollut ilmanen kärry. Mä olisin ottanut, jos mä yksin olisin ollut, niin ton. Eihän tossa nyt mitään. Älä höpötä nyt. Mä katson, mulla on kurkkuomisia, täällä on kalliimpikin kuolemista. Ei niistä tiedä, se on melkein sama hinta. Se voi olla 2 euroa S-Market. Sitä ei tiedä. Jos ei netistä näe päivän tarjoa. Noita mä en ole. Ei täällä sellaista. Tämähän on K-kauppa.